EK35 Musahan, josta mainitsin, että Musa oli 1-0 johdossa. Siellä viimeisen vitosen aikana PK35 iskenyt kahdesti, kun nyt on alhaassa uunin paikka ja laittaa HJK johtoon. Lahden johtoon tässä kohtaa, kun 67. peliminuutti on käynnissä. Niin siitä puhuin, että se yksi maali voi olla se ratkaiseva ja myös Lahti se pystyy iskemään, kun vähän tuntuu, että HJK pikkuisen ehkä sitä vaisuutta on ollut. Karmea harhasyöttö tulee ja Hassehuuneen siitä ottaa pallon mukaansa ja käy viimeistelemässä ensimmäisen maalin kilpailullisissa peleissä FC Lahdelle. Ja saman tien HJK on siellä sitten vaihtamassa.